Kyllä. Ja tää on Saimaa. No hei Saimaa, 28 sekuntia. Yhden kerran puolimatkassa harkitsi tulevansa, jäi vielä vähän haistelemaan, mutta tuli suoraan edestä. Hyvin nöyrällä, mutta silti semmoisella luottavaisella elekkiellä, että kun mä oon ihan kiltti, niin mä voin tulla. Se on minusta kyllä hyvä tapa semmoinen. Se on hyvä tapa semmoinen. On. Sun kanssa on helppo tehdä sinun kaupat. Nyt meistä tuli tuttuja. On kiva hankkia joku tuttu, kun tulee uuteen paikkaan. Semmoinen on aina hyvä tapa. Lähdetäänkö tutustumaan paikkoihin? Lähtee seuraamaan liikettä lähellä ihmistä. Ei kosketa. Kuule lapsi. Shhh. Noin. Ja siitä pois pääsee. Pulssi lähti nousemaan 10 sekuntin korkealla aika korkealle, eikä sanoisi, että kyllä sitä rupesi oikeasti ahdistaa, eikä vaan harmittaa. Mutta nyt se lähtee laskemaan, eli palautuu kuitenkin ihan hyvä. Nyt alkaa olla normaali. Eikä voi laittaa tätä voimakasta rimpuilua ja ääntelyä siihen edelliseen. Kannuista nostamisessa. Pientä asennonvaihtoa lähes koko ajan rento. Ja pulssi tosiaan palautui nopeasti. Voimakas silitys 21. Painautui ensin reittä vasten. Sitten halusi kuitenkin poistua. No hei, tuut sä takaisin. Tuut sä takaisin, tuutko? Tule vaan. Tule vaan takaisin. Joo, ja teki pienen kierroksen. Tuli takaisin ja jäi siihen. Kosketusherkkyys 4 sekuntia, eli hiukan herkkä. Niin kun sanoin olevansa sellainen, niin se on ihan asiatonta semmoinen. Niin pentuja kuulu pitää väärinpäin, pentuja pitää olla oikeinpäin. Näin on. Voi kuinka hieno sillä on. Se on hirveän hieno paperi tolla. Älyttömän upea. Ihan älyttömän upea. Eteni heti, mutta rauhallisesti tonne paperitollolle. No joo, tulit kuitenkin mun luokse. Tarttui välittömästi.
kantoi ihmisen ohi. Vei piiloon ja tuli ilmapalloa ihmisen luo. Joo. Eli kun puhuttiin niistä vaihtoehdoista, että lähteekö itsenäisenä vai ei, niin se oli niinku siltä väliltä. Voisin ehkä tulla sun luokse, mutta voisin ehkä kyllä pitää tämän paperinkin. Tai sitten oikeastaan ei se olekaan niin hieno. Ui. Kyllä aika kiva kaninkarva. Se on meidän Freijan lempitelu. On. Kyllä se sitten pitäisi pienelle Border Collieillekin kelvata. Hyvä. Noniin. Moi. Hitsi. Pitää ottaa syvälle suuhun. Nyt on hyvä. Joo. Hakee otteita innokkaasti. Edelleen näkyy sama kuin tuossa pallolla, eli siinä ei ole mitään hirveän nopeata saalisiskua, vaan se etenee tasaisella vauhdilla siinä saaliin perässä. Mutta kuitenkin intensiivisesti, eli lähtee heti ja on koko ajan mukana. Hiukan häiriintyy taputtelusta. Elikkä ei varsinaisesti lähde nousee vastarinnasta, vaan häiriintyy enemmän. Eli tämmönen yhdessä leikkiä se lelun kanssa tässä vaiheessa. Mut innokkaasti hakee otteita ja saa ne aika nopeasti, kun joillain tämän ikäisillä sitten taas tuntuu, että se otteen löytäminen kestää kauan. Mut onhan se tällainen pienen paimenen etuhammasote, että ei se oikein pysy. Siitä kun reenaa, niin kehittyy. No kyllä. Oi! Hirveän hyvä oli. Oli hirveän hyvä. Niin voisin ehkä tämänkin viedä sinne piiloon, kun se oli aika hyvä. Ehkä voisi pistää sinne vihjeen, että ne kahdelle lulleikin voi aloittaa, niin ei lähelle piiloon aina. Niin. Ja, meni heti katsomaan ja käveli päälle. Vähän niin kuin kuuluu. Ja tuli heti katsomaan ja tutki. Siitä voi katsoa sievät koirat peilikuva. Aika hieno peilikuva. Haluaisin katsoa tuo. No hyvin saada. En minä millään lusikoilla. Minä syön sormin. Ja hiukan pitää tätä Polinaa sellaisena, että mä nyt ehkä halus sen kanssa leikkiä, mutta ei se sinänsä pelottavakaan varsin ole. Hyvä. Varmaan tän